Tää on mun ja Aaren My Day. Ja Aara on tosiaan kerennyt tähän, kun sillä on tuolla tunti. Mut me mennään vaikka katsoa sen tunti, niin se voi nopeutena pari tähän videolle. Ja mä tautan PewDiea. Noniin, moikka PewDie. Moikka, eli mä oon siis se Aara ja mä kuvaan sitten tänään sen Olivien kanssa sen My Dayn. Ja siis mulla on nyt tunti menossa Fionalla, teidän pitää sen, niin mä tuun sitten kameran ääreen myös, kun mä oon saanut Fionan pois ja tää tunti on tehty loppuun asti. Oota, ei saa tänne. Noni, tuu se rata, mikä me opeteltiin. Okei. Okay. Joo, ota vapaat loppuverkot, mutta anna seuraavan kerran vähän enemmän pohjetta. Joo. Aade ottaa nyt loppuverkot, niin mä ehkä menen katsoa sitä Niin, Aade loppu äsken tunti, niin mä menen nyt varmaan aina katsomaan, kun se ottaa näin vapaat loppuverkot, kun mä vähän kuulin, että Emma sanoi, että se ottaa vapaat loppuverkot. Mä tulin katsoa, kun sä otat loppuverkot. Ja oot sä ottanut jo loppuravit? Oon ottanut. Loppulaukat? Joo, mä otan loppukäynnit nyt enää. Okei. Mut sä voit katsoa, kun mä menen. Joo, niin mä vähän ajattelinkin. Aade meni ottaa Fionaa pois, niin mä sillä aikaa... En tiedä mitä mä teen, mutta tosiaan mun takana oli varsakin piehtaroi. Jääkö me jostain paitsi? Et. Hei, mun tunti alkaakin kohta ja arvoa mitä, Anni antoi mun luvan mennä kapulla. No, oikeesti? No ei se ole kyllä niin yllätys, koska sä oot niin hyvän kokoinen kapulle. Jep, mut hei, haluat ottaa mua varustaa kapuun? Tietty. Haluaisitko hakea kapulle suitset ja satulan, kun mä harjailen sillä aikaa, mut eihän se ole liian kiintynyt, eikö sen varsa on liian kiintynyt kapuun. No siis se varmaan pitää ottaa sen kentälle niinku kattoo, ellei sitä laita sen äitin kanssa samaan tarhaan. Jep, eikö se kannattaa laittaa sen äitin kanssa samaan tarhaan? Joo, siirrytään sitten. Joo. Hei, nyt mä käyn nopea hakemaan ne suitset ja satulan. Joo. Okei, mä otin nyt tämän punahuopasen satulan, koska tää sopii sun takkiin ja sitten nään kapun omat suitsat. Joo, hyvä. Ja toi satula on just hyvä. Se on mun lempisatula Annilta. Joo, okei, hyvä. Joo, okei. Mä pääsin nytten pitää tämän tunnin sulle, Olivia, koska Teemu ei ehtinyt pitää muuten. Teemuhan olisi sen pitänyt. Joo, hyvä. Ottakaa nytten ne alukäynnit. Joo. Tulkaa nyt ravissa ristikkoa kautta kavalettiin estettä. No niin, nyt kun olitte tullut pari kertaa, niin nyt voitte alkaa tulemaan rataa. Oi ei. Ei haittaa, se oli vaan yksi pudotus. Mä korjaan. No niin, tulkaa uudestaan. Sä voit nytten ainulta pitää katseen vähän esteellä paremmin. Ja sitten annat vähän pohkeita enemmän ja vähän vauhtia, niin sitten on tosi hyvä suoritus. Muuten olisi ollut tosi mallisuoritus. Au! Mitä siinä on orava?
Päivä rupeaa olemaan silleen lopuillaan, että mä käyn vaan kotiin syömään. Ja ei sit, mä en enää tee sit oikein mitään. Ja Aarakin menee kotiin syömään ja siis me vaan chillataan kotona. Niin tässä oli ihan tarpeeksi nähtävää, meillä oli tunta ja sit mä tipuin sen tyhmän orvan takia selästä, niin eikö tää ihan hyvä maidei? Ja kommentoi, jos te haluatte lisää tämmösiä maidei videoita. Mä näin sen sun tippumisen, se oli tosi makee, ja sitten muuten nyt tulee kakkua, jee, mä syön. Ihan oikeesti. Mut joo, tää maidei loppuu tähän. Moikka! Moikka!